Metos on jo 100-vuotias ammattikeittiölaitteiden valmistaja. Hitsauskobotiikka on meille nykyään tosi houkutteleva vaihtoehto. Tuotannossa on esimerkiksi tiettyjä ympärihitsauksia, joita on tosi vaikea tehdä käsi yhdellä kertaa, mutta kobotille ne on helppoja. Hitsauksista jää osa myös tuotteissa näkyviin, joten niiden saumojen täytyy olla siistejä ja virheettömiä, ja kobotille ne onnistuu. Tämän uuden hitsauksen ja automatisoinnin myötä niin me ollaan lisätty tuottavuutta noin 30% ja sitten ollaan samalla pystytty vähentämään myös jälkikäsittelyä eli hiontaa melkein 60%. Ja sitten kaiken muun lisäksi tuo kosketustunnistus, niin sen ansiosta hitsausikien tarve on vähentynyt ihan merkittävästi ja se selkeästi nopeuttaa meidän työtä.